kilometriä tunnissa ja Lindqvist 10.015 ja 268 kilometriä tunnissa. Uudelle autolle aika komea veto kyllä tästä näkövierestä säestää lihapullia suu täynnä. Sitten Jyri Kangasvieri saadaan radalle 1 ja Jani Stenberg radalle 2. Ja olikos niin, että nämä oli kans ensikertalaisia nyt tällä kaudella? Molemmat herrat. Kyllä. Täällä meillä FHR-kisoissa nähdään heidät ensimmäistä kertaa tänä kesänä. Vaikka syksy jo taitaa olla ainakin kukaan nimestä päätellä. Ja sieltä ja 11.8.92